Tässä videossa näet helposti, miten pääsee rentouttavaan laineeseen. Lähdet vain rautatieasemalta eteenpäin, käännyt oikealle ja sitten vasemmalle. Ohi Marttujen ja Hair Clubin. Ja olet jo perillä. Lämpimästi tervetuloa. VIP-tila on tarkoitettu omaan rauhaan ja rauhoittumiseen hemottelevan hoidon jälkeen. Voit varata sen myös halutessasi. Tule kokemaan Pohjois-Suomen ainoa musta kelluntatankki. Mustassa kelluntatankissa pimeys on läsnä ja voit syvärentoutua rauhassa. Meillä on myös käytössä koneellinen ilmanvaihto. Tule nauttimaan.